Sotkamo Jymy ei antanut Hyvinkään Tahkolle mahdollisuuksia taistelussa pesäpalloilun Suomen mestaruudesta. Voitto kolmannessa loppuottelussa tuli juoksuin 7-1. Se, että Tahko sai vain yhden juoksun, oli paljolti Jymyn lukkarin Olli Hartikaisen ansiota. Nollatilanteessa hän korkealla tolpillaan vaikeutti kärjen pääsyä kentälle, oivalluksillaan poltti juoksijoita pesille niin kuin hovin tässä ykkösellä. Juonilla heitoilla teki kärpäsiä, tässä Jukka Yrjäsestä kakkoselle. Taktisilla väärillään irroitti juoksijoita helpoiksi paloiksi, kuten Marko Hoville käy. Lyöntipelin avaaja oli Asko Tuhkanen. Hän on aikaisemminkin kunnostautunut juuri mitalipeleissä. Ensimmäisessä vuorossa hän kotiutti Janne Vuorisen. Kolmannessa vuoroparissa onnistuminen jälleen ajolähdössä ja Sami Sirviö juoksee kotijoukkueen 2-0 johtoon. Tuhkanen löi vielä kuudennessa vuorossa Janne Vuorisen kotiin. Numerot olivat silloin 5-1 kotijoukkueen hyväksi. Hyvinkään pelinjohtaja Pasi Niemelä oli ottanut lukkariksi Kimmo Yrjäsen. Yrjänen ei pystynyt pitämään Jymyn lyöjiä aisoissa, mutta löi Tahkon ainoan juoksun. Tuojana oli Mika Eerikäinen. Numerot olivat tuolloin 1-3. Reilussa johdossa Jymyn peli oli vapautunutta. Kahdeksannessa vuorossa Kari Hartikainen lyö napakasti ja Esa Hankalehto kauhoo tyhjää. Kenttä rullaa. Mitäs liikkui mielessä, kun näit, että tuo ratkaiseva lyönti painui tuonne Honkalehdon räpylän alta kenttään? No ei siinä ollut mitään muuta mielessä kuin täyttä vaaja ympäri kenttä, mutta se meni rajoitusalueelle ja piti palata kakkoselle. Tiesitkö jo siinä vaiheessa, että nyt tulee kultaa? No kyllä mä siinä vaiheessa uskoin, että tämä riitti. Sinä olet yksi, tai oikeastaan kaikki joukkueen pelaajat ovat Sotkamon omia kasvattajia. Onko tuossa ja myös joukkueen vahvuus? Kyllä, siinä se on nimenomaan se joukkueen vahvuus. Me ollaan pikkupoista asti tunnettu toisemme ja se kantaa nyt hedelmästä. Täällä oli yli 5000 henkeä katsomossa ja nytkin rinki ympärillä. Mikä on sotkamolaisen kotiyleisön merkitys? No, tämän kotiyleisön merkitystä ei voi niin kuin sanoin kuvata, että se on niin suuri. Että tänäänkin yleisön huuto oli todella mahtava. Viimeisessä vuoroparissa Jymyn ulkokenttä pelasi jo Hurmiossa. Sotkamon Jymy voitti siis ottelun 7-1 ja seuran kolmas mestaruus tuli suoraan otteluvoitoin 3-0.